Tässä on Kallionlahden kanavaltakunnan iltavideo. Aleksini siinä oivariinia maistelee. Niin, tukkakin on vähän nyt oivariinissa, mutta ei se haittaa. Iloni on vähän ihmeessä, että mitä se oikein touhua tuo velipoika tuossa. Joo, äsken oli tämmönen assutilanne, kun mulla on tässä nämä kannet, tämän kylmälaukun kannet. Mulla on yksi kylmälaukku, mutta siinä ei ole vielä kukkapesinä. Niin Aleksini oli mennyt tuohon reunalle ja sitten se oli sen alla ja hän kuleksi tässä pihalla sen alla ennen kuin minua alkoi naurattamaan, niin sitten se älysi, että minähän pääsen nyt sieltä pois. Ai hyvää päivää nytten kanssa. Minun ihanat höpset kukkapojat. Mulla on taas sauna lämpiämässä, että teillä on lämmin nukkua tässä. Niin siis nämä tyroksiset on tässä sen takia, että on lämmin nukkua poikien tässä ulkona, koska nekin haluaa nukkua ulkona. No, tosin Aleksini oli minun kainalossa aamulla vähän aikaa tuolla ruusukamarassa, koska nuo Amazonin leidit taas höykkytti sitä jostain syystä. Minä en tiedä mikä niillä on. Ne ei Ilonia höykkyytä, mutta Aleksinia höykkyyttävät nuo naiset. Niin. Mutta Aleksini onkin aika komia poika. Se on rakkautta, se on. Joo. Noin, kun ne tykkää oivariinista. Tuukka on. Iloni. Mitä se Iloni sieltä Aleksini selästä nokki? No nyt menee, joo. Putsoo siitä ne voit siitä Aleksinin tukasta. No eikö ne ole niinku veljeksit? Ai mistä ne erottaa? No tuosta pyrstöstä, koska Aleksinilla on pitkä pyrstö ja Ilonilla on vähän lyhyempi. Ja sitten Aleksini on vähän isompi kuin Iloni. Ja Ilonilla on tommonen punainen heltta, kirkkaan punainen ja Aleksinilla on tommonen viininpunainen. Joo. No niin, mamman pojat. Mamman pojat on jo vähän höppien ja leppanoita vielä. Niin, siitä voi syödä puolukan lehti on terveellistä. On. Syö vaan. Joo, hyvä Iloni. Että minä rakastan näitä lintuja. Rakastan teitä niin paljon, pojat. Ja tytöt on jossain. Pojat rauhassa syödä, kun tytöt on yläkerrassa. Sehän lukaa. Minä play. Praise the Lord. Sit down. Sick. Täällä on sauna. Kuumana. Onko vesi lämminnyt? Halleluja. Halleluja. Tatti. Haetaan täältä lisää vettä saunaan.
Welcome. Tervetuloa.